Tässä TV-uutiset, hyvää päivää. Potilaat ovat saaneet vääriä lääkkeitä sähköisillä resepteillä Päijät-Hämeessä. Virhe huomattiin eilen illalla, kun potilaalle kirjautui aiemmin jo lopetettuja tai aivan toisille ihmisille määrättyjä lääkkeitä. E-reseptien määrääminen on toistaiseksi keskeytetty. Muualla maassa virheitä ei ole havaittu, vaikka on kuollut tällä viikolla yli 100 ihmistä. Sähköisiä reseptejä on kirjoitettu 140 000 kappaletta. Asia menee turvallisuusneuvoston ratkaistavaksi ja siellä prosessi kestää useita viikkoja, ellei kuukausia. Meillä ei tällä hetkellä ole vielä pysty edes selvittämään sitä, että kuinka monta yleensä ottaen on virheellistä reseptiä näille potilaille tullut. Että sitä ei pysty vielä tällä hetkellä millään jäljittämään. Me olemme tällä hetkellä ohjeistaneet meidän alueemme ja lähialueen apteekit niin, että näitä e-reseptejä ei toimiteta kenellekään ilman, että apteekki on yhteydessä määränneeseen lääkäriin ja varmistaa, että se lääkitys on varmasti oikein. Kreikassa valtiovarainministeriö on joutunut kiistämään tiedot, joiden mukaan Kreikka pitäisi ajautumista maksukyvyttömyyteen yhtenä ratkaisuna velkakriisiin. Kreikkalaislehdet kertovat aamulla, että valtiovarainministeri Evangelos Venizelos on esittänyt maksukyvyttömyyttä yhtenä ratkaisuvaihtoehtona. Sen jälkeen, kun hän loukkaantui vakavasti raketti-iskussa EU:n tukipakettiin. Samaan aikaan kreikkalaiset ovat osoittaneet mieltään maksamattomien palkkojen vuoksi. Ja tuuli on navakkaa tai kovaa kaikilla merialueilla. Seuraavat TV-uutiset kello 17. Näkemiin.